Okei, ja moikka taas teidän kanssa MTXD. Tänään me pelataan, oliko se, mikä sanageri on nyt? Okei, mä en kirjoita nimeä tästä osasta ja te voitte laskea, sanokaa vaikka kommentissa, mikä osa tää ois. Please, mä haluun liken. Liken. Mä haluun liken. Mun kavan avaa tilas ja mun kaveri. Jei. Ai. Hei, maan, tuu tänne, maan. Ei sinä, kuka sä oot? Jee. Kakkapökäle. Täällä on paljon kakkospalleen. Nyt on ainakin valo. Ja mun pitää mennä ihan kohta kouluun. Eikä mun pitää mennä ihan kohta kouluun. Tää pelki. Okei, tän jälkeen mä lopetan. Mä tiedän, että tää on mun lyhyin video vielä. Ei oo. Aloitusosa 2 on lyhyin. Okei, moikka tube, teidän kanssa oli MTXD ja moro!